Opiskeleksä sä tai sun frendi lähihoitajaksi? Me aloitetaan CL Cyfertille sarja, niin se esitellään erilaisia ammattitutkintoja ja niihin kuuluvia lakkeja. Ja tänään vuorossa lähihoitajan lakki, minkä saat personoida just ton tyyliseksi. Kaikki lähtee siitä, että se kohta, missä valittiin ennen lukio, niin valitaankin nyt kohta ammattikoulu, mikä löytyy just tosta. Ja lähdetään siitä liikkeelle. Ja nyt itse ruudulle vaihtuukin 2 erilaista tyyppiä. Eli ekana on tuo liiketalouden lakki, eli liiketalous- ja viestintätekniikka. Ja sitten tulee tämmöinen lakki, yleinen, mistä me lähdetään liikkeelle. Lähihoitajan tutkinto on ammattitutkinto, joka valmentaa opiskelijoita toimimaan sosiaali- ja terveysalalla. Ja nyt kun on valittu ekana, halutaanko tämmöinen kimaltava vuori vai perinteinen, niin on mahdollisuus ottaa pinssi, eli siellä on 4 erilaista vaihtoehtoa, mistä pystyy personoimaan oman ja valitaan, onko tämmöinen kimalle vai sitten tämmöinen klassisempi. Mutta sitten tulee tupsu, mikä perinteisesti kuuluu lähihoitajan lakkiin, joko sen siihen haluaa ottaa. Sitten on mahdollisuus valita tuon lakin sisälle vähän erilaista matskua, eli siellä on keinonahkaa, krokokuvioa, vähän eri värisiin, niin sieltä pystyy personoimaan just itselleen sopivan ja palkkaa mahdollisesti rusetin tonne taakse. Sitten meillä olisi valittavana tuonne lakin sisälle vuori. Eli sieltä löytyy esimerkiksi Pride-teemaa, sieltä löytyy silkkiä, viskoosia, tai sinne voi ladata esimerkiksi myös oman valokuvan, jos haluaa jonkun hauskan muiston opiskeluajalta ottaa. Lähihoitajat pystyy työskentelemään valmistuttuaan esimerkiksi sairaaloissa, kotihoidossa, vammaispalvelussa, vanhustenhoidossa tai esimerkiksi päivähoidossa. Sitten lakkeihin pystyy personoimaan ton oman koristenauhan, mutta esimerkiksi mun lemppari on toi kultainen, niin mä ottaisin ehdottomasti sen ja mä lisäisin siihen esimerkiksi myös ton kultaisen lippanauhan. Sitten kun scrollataan vähän alaspäin, niin me pystytään valkkaamaan lipan materiaalia, eli siellä on erilaisia vaihtoehtoja, mattaa, kiiltävää, kroko, mutta mun lemppari on ehdottomasti toi strassi. Lähihoitajan tutkinnossa pystyy myös erikoistumaan esimerkiksi sairaalahoitoon, mielenterveystyöhön tai lasten ja nuorten hoitoon. Tähän sä voit esimerkiksi laittaa sun opiskeluajan lempibiisin sanat, ja kun scrollataan alaspäin, niin valitaan sieltä lähihoitajan tutkintoon kuuluva sydänlyyrä. Sitten päästäänkin kohtaan, missä voidaan valita lakkityyny sinne sisälle ja esimerkiksi säilytyslaatikko, ja musta toi ylellinen on aika makea, missä se säilyy sitten aina siistinä. Sitten muista valita oikea lakkikoko ja tägää frendi, joka opiskelee lähihoitajaksi.